täytän inserttiin. Täällä rassiosa liikus. Täältä ylhäältä lähti Sleido Sepaliicus. Oricona oli Intersectio Clavicularis. Ja sitten Insertiona Temporale. Ja funktiona on raajan eteenvienti, pään taivutus ja sivulle kierto. Ja sitten täällä on Sleido Brachialis, Oricona Intersectio Clavicularis, Insertiona Crista humeri. Ja funktiona oli tässä raajan eteen vienti. Sitten mennään tänne, mikä tää nyt oli? Triceps parassiseen. Joo, se taisi olla. Ja Oricona on Marco caudalis scapulae. Insertiona oli ulna. Ja funktiona ojentaa kyynärniveltä ja ojentaa olkaniveltä. Sitten lähdetään tänne gluteus mediukseen. Ja Oricona täällä oli longissimus lumborum. Ja insertiona oli os femoris. Ja funktiona ojentaa lonkkaa ja raajaa. No, sitten jatketaan. Täällä löytyy biceps femoris ja sen Oricona on vertebra sacralis. Ja insertiona on patella. Ja funktiona lihaksen etuosa ojentaa lonkka- ja polviniveltä ja sit se loitontaa raaja. Ja sit se loitonti akillesjänteen kanssa kinnerniveltä. Yes. Sitten lähdetään tutkimaan, mistä nämä lihakset koostuu. Ja aloitetaan täältä iliopsoaksesta. Ja täällä on tää suolilihas. Elikkä iliacus. Ja hetkinen, olikos täällä se psoas major? Noin. Joo, sitten mitähän meillä oli seuraavana. Mennään tänne. Täällä meillä oli, ootas nyt. Täällä oli sen nelipäinen reisilihas. Ja se muodostui rectus femoriksesta. Ja sitten sieltä löytyi kanssa, mikä se oli, vastus lateralis ja vastus intermedius. Sitten lähdetään erector spinae. Elikkä se lähtee täältä Vannesselän alueelta. Ja se kulkeutuu täältä kavereina selkärangan molemmin puolin. Ja se jatkuu tänne spinaalikseen saakka. Mutta koko tästä Vannesselän alueen matkalta
ja tulee tänne ihan eteen saakka. Yes. Se oli siinä. Se oli siinä.